jatkamassa ovat siis viimeiset teidän isännöimänne itsenäisyysjuhlat täällä presidentin linnassa, niin onko ilmassa tai rinnassa hieman tavanomaista enempää haikeutta? En minä ainakaan kummempia haikeuksia tunne. Ehkä sellainen haikeuden ja helpotuksen sekoitelma. Ja samalla myös ilo ja kiitollisuus totta kai. Onko jotain sellaista, mitä sitten kun ette ole enää presidentin virassa, niin suunnittelette tekevänne, kun olette vapaita tekemään, mitä lystäätte niin sanotusti? Joo, mulla on hyvä suunnitelma. Joka aamu kun herää, niin suunnittelee, että mitäs kivaa tänään.